Se on sitten moro. Tää on jälleen kerran epäonnistunut päivävlogi. Tosin tänään aamusta oli aika häslinkiä, piti vielä tavaraa pojalle hoidettavaksi. Sitten vähän oli pientä häslinkiä, kun mä tulin pois sieltä, kun tässä kannettavaa. Sitten tuli peritaso unohdus. Joskus 7 aikaan illasta muistin sen sitten, mutta se oli ihan se plus minus nolla, että mä siinä kohtaa jonkun pikkupätkän, missä mä selitän päivän meningeistä vai en. Vai teinkö mä, tuliko mä, koitanko mä tehdä sitä huomenna sen koko päivävlogin. Mutta joo, tosiaan siis tällä viikolla olisi tarkoituksena tehdä jossain kohtaa päivävlogi. Pyrin tekemään huomenna. Sais vähän muutenkin mielenkiintoisemman päivän siitä, kun on pajaa. Sitten mulla pitäisi mennä vähän esimerkiksi uimaan. Sitten täytyy vähän tehdä muutenkin miettiä näitä asioita eteenpäin. Mutta tosiaan pajaa. Tänään oli pajaa. Sitten supermarketin kautta kotio. Sitten käydään taas kerran supermarketissa. Ja mä hain paikalliselta pikaruokaketjulta ruokaa. Sitten kotio chillaileen. Pitee olla kivaa ja katselen sarjoita ja totta kai videokuvaamaan. Mutta valitettavasti tämänpäiväisesti tämä on tässä. Ei muistakaan tykätä, ylös, alas, kommentoida, tilatkaa, jakakaa nuo kanavat. Linkit tuolta alapuolella ja pikemmittä puheitta nähdään huomenna.